Hei, ajattelin kertoa keissin. Asiakkaamme haluaa uusia toimintatapoja. Lähdimme etsimään vau-kokemuksia. Jännä tehtävä. Juju oli se, että tunnistimme 6 roolia, 2 asiakasroolia ja 4 omaa. Oli kahdenlaista kumppania, asiantuntija, myyjä, esimies ja kehitysihminen. Bongasimme organisaatiosta edelläkävijäyksilöitä, kipinöitä työhön, ihmisiä, jotka ensimmäisenä lähtee uuteen. He on punaisia ferrareita, kiihtyy nopeasti. Oikeastaan oli hämmästyttävää, kuinka pienellä vaivalla syntyi 10 vau-kokemuksia, joita vielä ei oltu toteutettu. Tehtiin snadi plani, miten kipinät itse voi näitä kokeilla ihan vaikka heti. Innostus oli suuri. Meikäläinen oikeastaan yllättyi, kuinka helposti vaut löytyivät. Osa oli sellaisia, että vaativat suuremman valmistelutyön, mutta osaa voitiin kokeilla ihan heti. Etsi sinäkin vauta, se on muuten innostavaa.